Nythän meillä palaa näköjään tämmönen vähän isompi palo. Olisiko tää niinku autotallipalo, niin kuinka tässä sitten toimitaan? No kyllä tässä tilanteessa, Matti, niin ainoa vaihtoehto on käsisammutin. Sammutin pitää ottaa aina silloin, jos mitään muuta sammutusvälinettä ei ole. Tai sitten niin, että palon alku on sen verran laaja. Sä toteat, että nyt ei tätä enää sammutuspeitteellä pysty sammuttamaan. Laitetaan se käyttökuntoon, eli sokka poistetaan. Pieni kallistus eteenpäin, terävä veto ja sokka on poissa. Jonka jälkeen kannat sammutinta alemmasta kahvasta. Otat letkun päästä kiinni, aloitat riittävän etäältä ja aina kohdistetaan tämä sammutusaine suihku liekkien juureen, liikutaan samalla. Lopetat, odotat hetken ja kytee vielä, tuut vähän lähemmäksi. Käydään tarkistamassa. Ja nyt vaikuttaa siltä, että palo on. Mutta tämä on kyllä ehdottomasti sen kokoluokan palo, että nyt jälleen kerran soitto 112 ja palokunta varmuuden vuoksi paikalla. Haluaako joku kokeilla tätä? Sä. Tossa. Sokka pois. Hyvä. Sammutin käteen. Letku irti, letkun päästä kiinni ja sit sammutat. Ehdottomasti sammuttaminen onnistuu sammuttimella. Hyvä suoritus. Oikein hyvä. Et jos sulla on käyttökokemus siitä, niin onnistut aivan varmasti. Toinen on se, että nopeasti lukaiset sammuttimessa olevat käyttöohjeet. Jokaisessa sammuttimessa on käyttöohjeet. Yleensä kaikki tulipalot alkuvaiheessa ovat hallittavissa alkusammutuskalustolla. Kyllä sammuttaminen onnistuu. Oliko se vaan hankala sun mielestä? Oli se silleen suhteellisen helppo, että kyllä tämä nyt kotona pystyisi niin sitten. Joo. Jos tilanne tulisi päälle, niin tietysti niin. Miten toimii. Joo. Joo. Hyvä. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että peruskoulussa, lukiossa tämän pitäisi kuulua niihin pakollisiin kursseihin. Se on ainoa keino, jolla me voidaan muuttaa tätä yhteiskuntaa turvallisempaan suuntaan, että jokainen osaa toimia.